Tervetuloa ottelulehdistötilaisuuteen. Kolmas osuus Hämeen herruuden taistosta on pelattu tämän kauden osalta ja ottelun päättynyt Pelikanssin voittoon. Pelikanssin päävalmentaja Tommi Niemelä, ajatuksesi illan ottelusta. No, tänään oli kaiken näköistä sattumaa ja tapahtumaa tuossa ottelussa. Ja vähän ihmeissään olin tuossa toisen erän lopussa tuosta tilanteesta. Mutta siis kaiken kaikkiaan olen tosi iloinen ja ylpeä tuosta meidän joukkueesta. Se on uskomattoman vahva tällä hetkellä henkisesti. Ja aika monta peliä ollaan nyt viimeisessä erässä käännetty ja tänään monta hienoa ensikertalaista, tai yksi ensikertalainen, mutta monta hienoa suorituspelaajat, ketkä ei ole niin paljon päässyt pelaamaan. Ja he teki just sen, mitä me haluttiin, että next man up ja uskotaan siihen tapaan, mitä tehdään. Tämä kehitysprosessi, jonka parissa me ollaan koko ajan kiinni, niin se menee eteenpäin ja ollaan iloisia ja onnellisia siitä. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten vuoro on HPK:n päävalmentaja Matti Tiilikainen, kommenttisi kolmannesta Hämeen herruusottelusta. Joo, ensin onnittelut Pelikanssille voitosta. Nyt ollaan tietysti niin kuin lukkopeli ja tämä peli päästy kahden erän jälkeen 1-0 johdossa tuohon viimeiseen erään. Ja siihen asti tuntuu, että pelataan sitä peliä, mitä halutaan ja miten me osataan sitä pelata. Ja sitten ehkä se kynnys siihen voittamiseen kasvaa. Kun se pelin tulos ja se tulostaulu rupeaa ohjaamaan sitä tekemistä, niin sen niin kuin huomaa oikeastaan jo sieltä melkein kun astellaan sisään siihen kolmanteen erään, niin se vähän niin kuin huokuu sitten siinä, että ei perkele, että miten tässä nyt käy. Ja siinä mielessä niin kuin se ehkä sitten kentälläkin tietysti näkyy tollatteena, että siinä oli oikeastaan se kuvio, minkä Pelikanssi sitten ylivoimalla tekee, että huippuylivoima on ja kyllähän se oli ihan selvää, että se pitää pelata pois, mutta ei pystytty sitä pelaamaan ja se sitten takatolvalla sujahti ja ei pystytty kasaan sitten itteemme yksinkertaisesti, että 40 minuuttia sellaista jääkiekkoa, millä pystyy voittamaan, mutta sitten kun pitää pelata 60 minuuttia, niin se on kyllä tosiasia, että se ei riitä tässä sarjassa ja tollaisia joukkueita vastaan, niin tossa on sitten ihan oikeutettu tulos tämän päivän pelin jälkeen. Kiitos.